Säkään saada silloin tällöin stressitesti ihan vaan sen takia, että mä näen, että vielä kun tällä koneella pystyy striimaamaan oikeesti niinku vaativia pelejä, koska yleensä kun mä striimaan jotain, niin se on joku helvetin 3 kilotavun paskapeli. Jee. Yeah. Mitä se muuten, jos on niinku just 2 konetta niinku setupina, niin onko se parempi sille? No on, mut se on vitusti kalliimpi muun muassa. Mut silleen, että jos käytät vanhaa konetta siihen, jos ostat uuden koneen. Niin, no siis se mitä mä ajattelin, kun mä sanoin, että ostaa uuden koneen, niin siis ostaa niinku tyyliin näyttiksen ja prossu. Joo. Mulla itellä alkaa prossu olemaan semmonen, mikä... Mun täytyis ostaa uusi näyttis, mutta jos mä ostaa uuden näyttiksen, niin sitten varmaan kannattaa ostaa uusi prossukin, ettei tupotlene. Hetkinen, eihän tässä oo mitään hyvestä takia miinus ykköstä. Eikö siis otettiin kokonaan pois? Siitä me ollaan puhuttu. Tässä on se, että ne tulee hitaammin se vitun cooldown. Ja sit Helrika sanoi sen jälkeen, että ne otti sen pois sen, mistä miinustuu yksi. Okei. Okay. Minkä takia? Ihmiset valit liikaa? Ihmiset ei tykännyt. No, se oli kyllä ihan vitun peräisesti. Kaikin puoli aivan peräisesti. Niin totta, näköjään nyt muutti kans noita 110 mm rocket podeja paremmaksi, kun ne on tarkoitus just, että saa jonkun ison targetin tapettua, niin ne paranti niitä, kun ne aikaisemmin joskus tappu vihollisen, niin ne pitäis kai paremmin tappaa. Ne kans teki tosta niinku normi machine gun centrist kai semmoset, että se niinku on tarkoitus, että sä voit sen nopeammin niinku kutsua eri paikkoihin ja sit vaan niinku enemmän käyttää sitä, kun olisi kaikissa muissa 180 sekuntia cooldowni, mut siinä on 120. Sä voit vaan 120? Toi normi machine gun centri. Sä voit vaan kutsua sitä nopeammin eri paikkoihin ja käyttää. Ei, painanko mä äsken vai? Voi kulli! Eipä se muuttunut mihinkään. Joo, mulla tippu nyt jo FPS 40. Mielenkiintoista. Mä niin, et sä rupesit striimaamaan tätä. No mä sanon, että saaks mä kuvata tänne. No, mä ajattelin, että sä teit niitä mitä Akuman peniskuvia, mistä te puhuitte vittu. Niin, on yksityisiä. Tai se pitää lahjoittaa 10€ kuukaudessa. Joo, se kuuluu siihen se, maksullisen versioon. Saanko mä kuvata tänne? Otan kuvia alkupeniskuvista. Robotti maskuttaa. Okei, eli toisin sanoen tää toimii juuri niin kuin Nintendo. Eikö se nyt yleensä loli-screeni, niin siitä nyt mitään mielipidettä voi ottaa? Ja jos se striimiin vaikutessa sun äänin, niin... Mulla oli melkein joka ikinä uusi peli mennä kerrassa loli-screenissä, niin... Ja. Se on vaan ominaisuus. Alkaako meillä oikeesti kaikilla ole tietokoneet ihan vitun... keski-aikatasolla? Se vaan johtuu siitä, että me aletaan olla kaikki vanhoja. Sä voit ostaa silti uuden tietokoneen, vaikka se olisit kyllä. Ei voi. Mä pidän tän, kun näistä menee hajalle. Mut toisaalta ei sun menee kahden. Ei, tässä on joku... Ei, ei, ei. Kato, tässä on joku jammeri. Tässä on 2 jammeri. 3 jammeri. Kattokaa. What the fuck? 3 jammeri. Okei, Biggie ja Aku, mekään tekee yhtä. 3 jammeri. Herra, kekka vihreä. Tänne. Mitä mun pitää sinne? Oh no. Oi sop! Mä tapoin itteni. Okei, okay, se on siisti. Dropship! Dropshipi! Tässä on by the way tämmönen vitun paskivi. Tässä näin heti mei spawnis. Saatko sä otettua siit paska tulla? Okei, mä sain sen. Mä unohdin, mulla oli toi Raihen rifle, niin mä juoksin tot mäkeä ylös ja ammuin samalla. Mä ostin uuden aseen, mutta mä odotin ottaa se käyttöön. Ui vittu, et tulee paljon valkkereet. Joo! No, mennään vaan tuohon noin jammerista. Me oltiin menossa tuohon yhteen jammeria, sit herrakin tuhos itteensä. Yeah. Mä kokeilen täällä kertaa tätä ihme Emancipator, mikä tää uusi kivääri nyt tossa räjähtävissä asioissa on, niin... Mä en tiedä tykkääks mä tästä, mutta on tää aika vitun tehokas, jos ei muuta.
Ja se oli just se, mitä mä tapon itteni. Okei, hyvä. Lavu, sä voit antaa meille real-time tietoa siitä, että kuinka vitu paskasti tää pyörii. Tää oli mun stress test. Okei, mä menen laittaa tätä paskaa pois päältä. Mä tuhoan sitä tehtaan tosta. No, mä vaihtaisin mun grafiikka-asetuksia, mutta... Tarviiks sä apu? Just nyt mä en voi. Ei, mä tarvittais, kunhan nyt viette vihollisia pois multa, niin... saa hoideltua näitä, jotka vaan... God. Okei, tää nyt menee millä pois. Millä vitolla sä kuvittelet, että me kutsutaan sut takaisin? Tää kolme jammeria meidän vieressä. Täällä jammeri lähtee täällä ihan justiinsa. Okei. Mikä tässä on ammoa, jos sen tarvii ottaa? Okei, tää pitäis tuhota nyt, mutta me ei pystytty kutsua tähän näin mitään, kun tossa toinen jammeri vieressä. Eli meidän pitää ensin sulkea ne. Jep. Ja sit me voidaan... Me ollaan toisen rangella, niin me ei pystytä kutsua tähän näin mitään, kun toi toinen on vielä päällä. No, elikkä me, joo. Mä käyn... sulkea. Okei, mä... Eikö se ollut täällä päin? Se on... No, sä näet ne pyörivät. No... Ah, se on siellä. No siis on kolme, niin... Se on todennäköisesti tää, mikä täällä, minkä mä pingasin, että se on estänyt tänne. On kyllä niinku ihme vittu, että teidän täytyy blitzillä tuhoa näitä. Hetkinen, oliks tää blitzi? Ei tää tain ollut blitzi. Ei oo. Ne oli silleen, että Jeesus vittu, että blitzillä pitää tuhota näitä ja sit kolme jammeri estämässä, niin siinä yritän vittu mitään tehdä. Pisti asetukset ei. Mediumille, 30 FPS vieläkin. Ei vittu, saatana. Voi ei. Oh no! Hetkinen, millä te saitte herrakin takaisin? Näin, mä kuulun koko ajan. Okei. Okay. Siinä, jos samassa kuollit, sit me vaan tiputaan kaikki taivaalta yhdessä. Mä en suostu siihen. Sä tippuu siihen, missä kohtaa massa kuolee. Niin... Massa tuhoon on jammerit, niin me tullaan sit takaisin. Tuo sit sä sitä... Hetkinen, massa olit sä yksinään tää kolmannes jammeris vai? Oh my fucking god, että sun toi vittu haista vittu tykki. Mut se ei oo huomannu sun. Siinä on muuten, by the way, tosta massasta oikealle päin. Se ei oo huomannu sun, ja sitten mulla ei oo puolta kehoa enää sen jälkeen. Massasta oikealle päin, tuolla keskemmällä karttaa on se ihme paskakivi, missä spawnaa niitä superjuttuja. Ongelma muuten tuolla jammerissa oli, että siellä, se oli tosiaan, siellä oli aika paljon porukkaa. Mhm. Mhm. Lakasko teille peli? Mulla tuli ilmoitus, että piti alkoi pelaa Helldiversia. Mulla näkyy, että massa juoksi paikalla hetken ja kuuluu varatyttelyääntä, mutta mitä ei tapahtunut, nyt se toimii taas normaalisti. Ei kuule. Ja tuolla näkyy toi. Ihme reiti, valitut kyllä. Massalla on kyllä taktiikat tän. Se yrittää sneakata Fat Suitin kanssa, niin... Mä olen tottunut rikkoon videopelejä. Se on kaunista. Ja se toimii. Hei, missä tässä ei oo sitä saatana... Ei, tilaa toisella puolella oikeastaan. Aaaa! Sun on pakko mennä just sinne. Teosimme sillä toisella puolella. Oho. Kyli helpoin, että kuolisit vaan ja sit me kaikki spawnattais tähän näin ja sit sulla olisi paljon helpompi. Never! Tommonen luovuttaja. Onks sun yksi timi vielä? Ah, mä mietin, että miksei massa käyttänyt sitä. Mä ajattelin, että sä säästät sitä viimosen hetken. Mä yritin jossain vaiheessa käyttää sitä, mut mä veikkaan, että mä vaan ragdollasin silleen, että se ei antanut mun. Ai. Mä mietin silleen, että äijä yrittää säästellä tästä tilanteesta, kun tulee luoteen päähän jatkuvasti, että mitä sä teet. Yks robotti vaan lensi tossa. Massa terveyshuolto ei kata. Lähempää stimejä. Ei sä löytä täällä on stimejä. Aina näissä on. Ei! Täällä ei oo! Ai! Piki sanoo vaan on. Täysiä itseluottamuksella. Aina niin se yleensä? Eikö niissä aina? Mun mielestä niissä on melkein aina silleen, että Steve granaatteja ja ammo. Musta tuntuu, että se vaihtelee joka kerran. Se on jotakin niistä aina. Niin. Onko se vaan randomi? Joo. Yleensä on vaan pelkki panoksi. Paljon meillä on tätä tehtävää jäljellä? Paljo. Tarpeeksi. Ei! Okei. Okay. Massa. Oli mukava tuntea sut. Nyt se tykki ampuu sua. Se robotti kompastu. Se ampui ton robotin! Se tykki ampui ton robotin!
näin joskus jonkun video, kun joku äijä otti tommosen tykin targettaa itteensä ja käveli tommosen stratagem jammerin taakse ja sit se tykki ampui sitä jammeri, et se tuhontui siitä. Nois. Hyvä idea. Nois. Kaikki ampuu massat jatkuvasti silleen niinku siihen, missä massa on ollut 0,01 millisekuntia aikaisemmin, niin yksikään luotiin osu. Vaan ne menee just massan perse vaan. Käänty pois. No joo, juski. Jotenkin hyvin vaivalloista katsoa, että massan meno. No on kyllä. Mä haluan ikinä päättä, se oikealla se jammeri. Vittu niinkö? Onko se siellä oikealla? Tai ihan niinku sama juttu kuin jossain ohjelmissa näissä on se kun joku metsästä ja... Katosko ne? Ja ne näkee diispaunasta. Hei! Hyvä yritys. Ja kun metsästä ja vaan ampuu jotain eläintä ja sit se eläin silti jää henkiä limppaa vaan karkuun jonnekin hevon vittuun, niin se oli massa niinku tosta edes. Ai, Kristus. Missä mä olen, kuka mä olen? Is why they're living, you're still akuma. Oh no. Vittu. Mikä vittu voi ei anna sata? Yeah. Kyllä tää Emancipator tuhoamaan noita vittu. Oh Kristus. Liisalta kamu käyttää mun asetuksia edes hetkelle. Please, antakaa minun. Nice. Kutsu strategia, että saa sitten vittuun hulki mun pois mun perseestä. Ai tää hulkikin jo. Älä huoli, mä otin sen itteen. Mä toinenkin! Hyvä. Helvetin miltä tää jammeri näyttää. Mikki on mun sitä hulkia. Ootteks te saanut yhtäkään niistä jammereista pois päältä? Okei, ootahan Akuma, missä se pääsee hulkki nyt on. Okei, tuolla. Tuhoutu. Nice. Tuhoutuuko se yhteen mun luotiin noin nopeasti? Ui vittu saatana. Mä olin ainakin ampunut sitä granaatin heittimellä selkään. Mä mietin, että onko sitä Emancipator näin tehokas vai ei. Ai vittu! Herra, please! Eiku piki! Tuhoa sitä. No vittu, mitäkin yritin! Ei nyt saa stratagemeä. Stratagemeja. Eikö tää tuhoa? Eikö tuhoa? Hetkin, bugaaks toi? Näkyyks teillä tästä että toi ovi ois auki? En mä tiedä, nyt on helpompi päällä. Aika jännä. Vaikka kuinka säätäis grafiikka-asetukset loville, niin FPS ei tuu yhtään lisää. Onks se ollut 30? Joo. Kuinka tehokas OBS sulla on? Ai saa tuupuoli. Ai. Miten niin kuinka tehokas OBS mulla on? Niin kuin, kuinka hyvä videolaatu sulla siinä on jne. Maksimi. Niin on sekin vaikka. Niin no, koska sä oot viimeis käyttänyt OBS, ei se nyt enää nykypäivänä oo ihan samalla tavalla kuin joskus 10 vuotta sitten. Niin no, en mä tiedä, sä just sanoit, että se vaatii koneelta niin vitusti siihen, niin... Niin siis OBS yleensä, mutta ei sillä ole mitään merkitystä, että millä kuvanlaadun se vaan vaatii sun netiltä. Ei mulla oo sitä ihmeen... Toi... Kun sä pystyt laittaa sun CPUlle sitä käyttövoimaa sun netiltä, niin ei mulla oo se päällä ollenkaan. Tässä on vaan allekirja. Oh fuck, Kristus, Jeesus, ei saatana. Koska sehän on tosiaan erillinen asetus, mikä sun täytyy laittaa päälle. Ammo sinne ohjuksen. En mä tiedä, kuunteleeks mikin mua enää. Kyllä mä kuuntelin, mut samalla tuhoudun Valkerin takia, niin kyllä mä yritin kuunnella. Se Valkerin tykki meni, mutta ei se... Okei, okay, täällä tuli Earthquake. Näitä siihen 500 kilon pommi siihen Valkyrien eteen, että se pitäis ehkä auttaa, ei sitten. Meidän... Oh, kato mitä se teippiki! Minä en tehdy mitään. Toi oli sun 500 kilon pommi! Siinä oli Earthquake menossa vaan aika, ai Kristus.
Paita vai se kuollu siihen 500. Miks tällä jättelee? Koska pikin 500 kilon pommi osui muhun ja mä tiputin ne 360 HE-parrakin jalkoihin. Mä en yhtään tykkää tästä. Ja mihin sä olit heittämässä sitä massaa, jos sä olit heittänyt sen Valkkerin, niin siis ihan sama alueesta. Mä olin ehtinyt siis vaan näppäilemaan sen strategemin, ja sitten sä sanoit, että sä heitit 500, niin mä en ehtinyt ottaa sitä strategemia pois mun kädestä. Koska silloin, jos sulla on vaan se strategen pallo sun kädessä, niin sehän tippuu sun jalkoihin. En mä ehtinyt ottaa sitä pois mun kädestä. Missä siellä on jossain vitu kaukana iso tykki, kun koko ajan tulee mua päin? Se on tuo, joka ampuu sua koko ajan. Ei kun tuolta tuli vitun tuolta suunnasta tuli äsken semmonen vitun paska. Ui vittu, no tostakin tulee yksi. Auttaisi, jos laskin striimi FPS 30. Mut mitä merkitystä sillä sitten striimin kannalta olisi? Sitten striimi näkisi joka tapauksessa 30 FPS, mikä tässä oli niinku alun alkaenkin se ongelma. Mulle se on ihan sama, että onko tää peli 30 FPS vai ei. Täytyy sanoa, että aika hauska alku. Mut silleen niinku, että jos se katsoja häirittää, että se on 30 FPS, niin se, että mä laitan striimin laadun 30 FPS, niin mitä helvetin hyötyä siitä olisi. Oikeesti tässä oli jopa niinku kunnon actioni heti alku. Okei. Okay. Näissä tehtävissä ei ikinä mukaan olisi kunnon actioni. Koska me ollaan viimeisesti puhuttu kolme jammerin viereen heti alkuun. Niin. Mä muista. Voinko katsoa tuon keskellä olevan erikoiskiveen, onko siinä niitä supersampleja vai ei? Joo. Väite. On. Mitä vittu, näitä on 4 kappaletta. Miks mun tuli lukee, että Akuma collectas supersamplet, kun minä otin ne? Koska tässä pelissä lukee aina jotain outoa, että joku teki jotain, mitä se ei tehnyt. No, mä teen semmoset, että kun mulla on nää supersamplet, mä menen sinne pointille takaisin tai tonne meidän extractionille, että jos mitään käy, niin mä käyn dumppaan ne sinne tai lähemmäksi tai ainakin. Ei se nyt oo mikään hätää. Ei saa. Turhaa sä sitä murehit. Sitten jos sä kuolet, niin sit me haetaan ne sämpöt. Niin kun mä tätä tehtävää meillä on mennyt siihen, että ei vittu mä pääse hakemaan lisää mun sämplejä, kun mä kuorottiin paljon. Aika harva. Aika harva jo oikeesti. Silloin kun se käy, niin se on sillä, että se on siinä aluksen vieressä ne sämplejä, että kukaan ei vaan pääs hakemaan niitä.